Moikka, mun nimi on Ellen ja meillä monella on varmasti supersankareita. Tänään mä luonkin teille supersankarit Raamatusta. Jeesus kävelee veden päällä. Jeesus kehotti opetuslapsia menemään veneellä järven toiselle rannalle. Sen jälkeen hän nousi vuoren rinteelle rukoilemaan. Tuli ilta ja Jeesus rukoili edelleen yksinäisyydessä. Vene oli jo edennyt kauas rannasta. Aallot heittelivät venettä, sillä oli kova vastatuuli. Ajatelkaa, että opetuslapset oli mennyt myrskyyn. Juuri ennen auringon nousua Jeesus lähti opetuslasten luo. Hän käveli järven päällä. Nähdessään hahmon veden päällä, opetuslapset pelästyivät. Se on aave, he huusivat peloissaan. Olkaa rauhassa, minä se olen, sanoi Jeesus. Älkää pelätkö. Oletko se sinä, Herra, kysyi Pietari. Jos olet, niin käske minun tulla luoksesi vettä pitkin. Ja sitten Pietari lähti kävelemään vettä pitkin. Tule, sanoi Jeesus. Niin Pietari astui veneestä ja lähti kävelemään veden päällä kohti Jeesusta. Mutta sitten hän huomasi, kuinka suuri tuulen voima oli. Pietari pelästyi ja alkoi vajota veteen. Herra, auta minua, hän huusi. Jeesus ojensi heti kätensä ja tarttui Pietarin käteen. Sinä vähän uskoinen, miksi epäilit, sanoi Jeesus Pietarille. Ja sitten se Pietari oli kävellyt veden päällä ja sitten kun se oli, oli tullut ja se oli pelästynyt, niin se oli sitten alkanut vajoamaan sinne. Kun he astuivat veneeseen, tuuli hiljeni. Kaikki veneessä olevat polvistuivat Jeesuksen eteen ja sanoivat, sinä olet todellakin Jumalan poika. Ja sitten täällä on tämmöinen superminä, niin mä luen täällä teille tekstistä, että mitä täällä lukee. Älä ole kuin Pietari, vaan jatka eteenpäin. Usko, että Jumalan voima suojelee sinua. Pyydä Jeesusta pelastamaan sinut ja anna hänen kantaa murheet puolestasi. Ja sitten täällä on monia muitakin kivoja kertomuksia. Ja me otetaan niistä sitten toisella kertaa. Nämä on tosi mielenkiintoisia ja kivoja. Mutta me otetaan niistä sitten toisella kertaa. Moikka!